Tervetuloa kauden 5. SM-osakilpailuun tänne Pudasjärvelle. Outlaw-ryhmässä ajaa eestiläinen Lauri Kuriks. Kerro, mikä on tilanne Eestissä? Ajetaanko siellä? Joo, siellä ajetaan, mutta siellä on vaan semmoiset vanhat lentokenttäradat ja ei ole semmoisia liimaratoja niin kuin täällä on. Kuinka kauan itse olet harrastanut? Joku 10 vuotta. Sinua on paljon täällä Suomessa kehuttu siitä, että teknisesti auto toimii hyvin, mies toimii hyvin, auto ei heittele. Mikä on salaisuutenne? No se on vuosien kokemus liukkuilla radailla. Ja siis kyllä Suomestakin on tullut paljon sitä niin kuin tietoa, että miten pitäisi laittaa asioita ja no muualtakin Amerikasta. Että siitä se menee. No mistä sitten autoon ja osat? Löytyykö teillä Eestin puolella vai pitääkö kaikki tilata jostakin? Joo, kyllä löytyy, että mä itse olen itse asiassa semmoisessa paikassa, mistä pystyy tilaamaan semmoisia osia. Ei muuta kuin Lauri jälleen kerran onnea kisaa ja tästä lähdetään sitten seuraamaan, kuinka outlawlaiset tänään pärjäävät. Ensimmäistä kertaa Pudasjärven lentokenttä SM-osakilpailun näyttämönä. Todella hieno keli, todella hienot puitteet, tunnelma todella korkealla. Dramatiikkaa ei Outlawin lajittelun viimeiseltä kierrokselta puuttunut. Tomi Pellisellä moottorivika. Ja Lauri Kuriksilta hajoaa vaihdelaatikko, jotenka siinä kahden ennakkosuosikin pakka todella pahasti sekaisin. Tero Karanen on lajittelun ykkönen. Ja sitten kaavioon. Tukiainen Grachev, Kuriks Niskavaara, Pellinen, Palos. Tero Karanen siis ajoi oman osuutensa soolona ja pääsi näin seuraavalle kierrokselle, mutta nyt Jussi Tukiainen, Tom Grachev. Tasaisilla reaktioilla molemmat irtoavat siitä viivalta. Tukiainen ottaa heti vähän ennakkolyöntiaseman ja käskee itsensä ensimmäisenä maaliviivan ylitse ja tästä ottaa Grachevin päänahan ja siirtyy seuraavalle kierrokselle. Ihan perinteinen sutimalla lähtö, mutta näköjään se riitti voittoa tällä kertaa. Vähän ollut liukasta koko viikonloppu, että ei ole saatu sitä alustaa semmoiseksi hyväksi ja renkaat alkaa olla vähän niin kuin siinä kunnossa, että ei enää riitä tähän rataan. Ja sitten Lauri Kuriks, Lasse Niskavaara. Ja Laurillahan hajosi tosiaan vaihdelaatikko tuossa lajittelussa. Niin on tehty siellä taas Antti Kivinummen toimesta viime yö töitä ja on saatu tuo Kuriksin vaihdelaatikko kuntoon. Ja hyvin näyttää onnistuneen tuokin remontti, koska Kuriksi nappaa tästä itselleen hienosti voiton ja paikan seuraavalle kierrokselle. No, se tuntui tosi hyvältä, että mä haluaisin vielä sanoa kiitokset Antti Kivinummelle, kuka korjasi meidän laatikon vielä yöllä ja sitten laitettiin kiinni ja nyt kaikki toimii tosi kova. Sitten pitäisi olla Tomi Pellinen ja Samsa Palos, mutta Pellisellä moottorin vika tuli tuossa viimeisessä lajittelussa ja näin Pellinen ei viivalle selvinnyt. Joten Samsa Palos tuosta parista jatkoon ja tässä näemme kaavion, joka on sellainen, että Karanen Tukiainen, Kuriks Palos. Siinä Tero Karanen, joka saa siis vastaansa Jussi Tukiaisen. Nyt saamme nähdä sitten, onko Tukiainen löytänyt niitä säätöjä tuonne, niin sanottua lentokenttäsäätöjä tuonne alustaan, niin saanut sutimista vähän vähemmälle tuossa lähdössä. Se on tärkeää tuo alustan säätäminen, kun mennään tämmöiselle niin sanotun lentokenttäradalle. Se on täysin erilainen kuin tuollaisella kiinteällä trackstripillä. Ja niistä lähdetään. Tukiainen kyllä hyvillä reaktioilla matkaa, mutta Karanen menee kyllä voimakkaammin siinä ohitte heti alkumetreillä ja ottaa tästä lähdöstä voiton. Ja seuraavaksi Samsa Palos, joka siinä lämmittelee renkaita ja häntä vastaa siis Lauri Kuriks. Kuriksi on kyllä näyttänyt näillä niin Kalajoella kuin täällä Pudasjärvelläkin, kuinka tuo liukkaan radan kokemus on hyödynnetty. Alustaan on löydetty semmoinen säätö, että mahdollisimman pienellä sutimisella lähdetään tuosta maaliviivalta liikkeelle, siis lähtöviivalta liikkeelle, niin sen lähdettiin.
Paloksella löi todella pahasti sutimaan tuo peli ja näin Kuriksi ottaa itselleen voiton hienolla ajolla. Näin finaaliin selvisivät Tero Karanen, Lauri Kuriks. Ja nyt on koittanut se hetki, jolloin ratkaistaan, kuka on Pudasjärven ykkönen, Karanen vai Kuriks. Kuriksi on kyllä näyttänyt tässä Suomen kuljettajille, kuinka tuo tietotaito ja toi on tärkeää, kun on tällainen pikkaisen erilainen rata ja pinta ja muu ja säädöt ovat erilaiset. Kokemus on tuonut hänelle sen edun, että hän on, voi sanoa, ennakkosuosikki tämän kilpailun voittajaksi ja nostaa myös itseään koko ajan lähemmäksi tuota Suomen mestaruutta. Saamme nähdä, onko Kuriksi mukana taistelemassa Suomen mestaruudestakin jo finaalikisoissa tuolla Alastarolla. Niistä lähdettiin matkaan. Karanen ottaa kyllä huippureaktion Kuriksia vastaan, mutta Kuriksi tulee aivan siellä kalkkiviivoilla ohi ja ottaa tästä kilpailusta voiton. Mahtava fiilis varmasti tiimillä tämmöisen viikonlopun jälkeen. Tekniset ongelmat ja kaikki muut ja siitä työvoitto. Tuntui hyvältä ja taas kerran haluan kiittää kaikki meidän tukia ja special thanks Antti Kivinummelle, kuka teki laatikko ja mun tiimille, kuka laittoi ne kiinni ja kaikille muille, kuka on auttanut meitä tuossa hommassa, että sillä se voitto tuli. Suuret onnittelut omasta ja Nostalgia Restaurantsin puolesta ja Atuelon puolesta myös kaikille muille voittajille ja niin alkaa sataa vettä. Lauri Kuriks vaikeuksien kautta voittoon. Huolehditkaa neste tasapainosta. Ja tässä nähdään pistetilanne, Karanen edelleen ykkösenä, mutta Lauri Kuriks nyt kakkosena, Palos, Niskavaara, Tukiainen siinä 5 kärki.